Onnea koko perheelle. Olette nyt päässeet vauvan kanssa kotiin. Voi olla, että mieli on täynnä iloa ja riemua, tai sitten se voi täyttää huoli ja hämmennys. Miten me tämän pienen kanssa nyt pärjätään ja opitaan elämään? Älä huoli, opit kyllä tuntemaan pikkuisesi ja pienesi oppii tuntemaan sinut. Kotiutuminen sairaalasta on toisaalta paluu tuttuun paikkaan. Toisaalta se on paluu tuttuun, mutta kuitenkin uuteen. Vauva tuo mukanaan iloa, onnea, huolta ja vaivaa. Ennen kaikkea vauva muutti nyt konkreettisesti luoksenne. Asiat eivät enää koskaan ole ihan samalla tavalla kuin ennen vauvan syntymää. Kaikkein eniten vauva tarvitsee nyt syliä. Vauva hyötyy siitä, että hän saa jatkaa sairaalassa aloitettua ihokosketusta mahdollisimman paljon. Vauva voi olla äidin, isän tai toisen vanhemman sylissä ja ihokontaktissa pitkin päivää. Alkupäivät menee usein siihen, että vauva haluaa olla koko ajan rinnalla imeämässä ja niin on hyvää. Rinnalla vauva saa tarvitsemaansa ravintoa, kosketusta ja olemista äidin kanssa. Vastasyntyneen elintoiminnot tasaantuu sylissä ja vauva tilaa maitoa omaan tarpeeseensa. Jos ruokitte vauvanne pullolla, niin pitäkää siitä huolimatta vauvaa paljon ihokosketuksessa. Se on vauvalle parasta hoitoa. Vastasyntyneen vuorokausirytmi on varsin erilainen kuin aikuisten. Oikeastaan ensimmäisten elinkuukausien aikana vauvalla ei ole lainkaan rytmiä. Siitä huolimatta alusta alkaen kannattaa yöllä pitää valot mahdollisimman vähissä ja myös jutella vauvalle mahdollisimman vähän. Päivällä taas puolestaan on hyvä, että on valoa ja ääntä ja liikettä. Ihan pieni vauva ei kuitenkaan hyödy television tai videoiden tai pelien seuraamisesta. Niissä on ihan liikaa ärsykkeitä pienen aivoille ja vauva voi tulla levottomaksi. Varsinaisesta vuorokausirytmistä voidaan puhua noin 3 kuukauden iässä. Alussa vauvat pääsääntöisesti siis syö, nukkuu ja itkee. Itku on vauvan puhetta, mutta tiedetään, että paljon sylissä ja iholla olevat vauvat itkevät vähemmän. Vastasyntyneen itkuun on aina syytä vastata nopeasti, koska sillä tavalla vauvan perusturvallisuus alkaa muodostua vahvaksi ja vauva huomaa, että häntä ei jätetä yksin hädänkään hetkellä. Tiesithän sen, että et voi koskaan helliä tai pitää vauvaa liian paljon sylissä. Äidin on hyvä nukkua myös päivällä, koska vauva herää kuitenkin yöllä syömään ja niin sen on tarkoituskin mennä. Muiden perheenjäsenten on hyvä nyt pitää erityistä huolta äidin jaksamisesta. Synnytyksen jälkeen mielialat usein vaihtelee voimakkaastikin, lähes kaikilla synnyttäneillä. On tosi tärkeää, että on joku, joka ymmärtää ja pitää huolta myös äidistä. Jos perheessä on 2 aikuista, on hienoa, että molemmat ottavat nyt vastuuta vauvasta, kodista ja toisistaan. Jos olet vauvasi kanssa yksin, niin mieti sitä, että kuka läheisistäsi voisi olla tukenasi nyt, kun vauva on ihan pieni. Kaikkien tuoreiden vanhempien olisi hyvä miettiä sitä, ketkä ovat heidän turvallisia tukijoitaan. Jos lähipiiristä ei löydy riittävästi tukea, niin kannattaa rohkeasti ottaa asia neuvolasta puheeksi. Siten voidaan miettiä teille yhdessä apua ja tukea, esimerkiksi lapsiperheiden kotipalvelusta tai perhetyöstä. Maidon nousun ja vauvan kotiin rauhoittumisen kannalta ensipäivät on merkittäviä. On hienoa, jos kodin voi rauhoittaa pesimispaikaksi, jossa tutustutaan rauhassa vauvaan. Ystävät ja sukulaiset saattaa malttamattomina jo odottaa sitä, että koska pääsevät näkemään pienen. Mutta kannattaa itse nyt miettiä sitä, että kuinka paljon jaksaa ja haluaa ottaa vieraita vastaan. Vauva aistii hyvin herkästi aikuisten mielialoja ja saattaa tulla levottomaksi, jos aikuiset ovat esimerkiksi jännittyneitä. Vauvan hoitamista oppii vauvaa hoitamalla. Vauvan viestejä seuraamalla opitte nopeasti vastaamaan vauvan tarpeisiin. Varhaisvaiheiden jälkeenkin ne tärkeimmät asiat vauvalle ovat kosketus, syli ja rinnalla oleminen. Vauvan hoito, kuten kylvetys, vaipanvaihto, navan puhdistus, nekin ovat tärkeitä yhdessäolon hetkiä. Vauva nauttii siitä, että kun hän on virkeä, katsot häntä suoraan silmiin ja houkuttelet lempeällä äänellä keskusteluun. Näin vauva saa alusta lähtien viestin, että hän on tärkeä, arvokas ja rakastettu. Vauva huomaa, että täällä maailmassa on joku juuri minua varten. Vauva hyötyy siitä, että hänen kanssaan ollaan aktiivisesti silloin, kun hän on valveilla ja virkeä. Vauvan kanssa oleminen,
katsekontakti, kosketus, syli ja liike auttavat vauvaa kasvamaan ja kehittymään. Ne tukevat vauvan perusturvallisuuden vahvistumista, motorisia taitoja, puheen kehitystä ja jopa fyysistä kasvua. Vauvalla ei mene turhaa energiaa huolehtimiseen, vaan se kanavoituu kasvamiseen. Useimmissa neuvoloissa on tavoitteena, että jos vauva on perheen ensimmäinen lapsi, niin neuvolan terveydenhoitaja tulee luoksenne kotikäynnille. Silloin voidaan vielä käydä yhdessä läpi synnytyskokemustanne ja ensikohtaamista vauvan kanssa. Neuvolan tehtävänä on tukea teitä vanhempina jaksamaan muuttuvan arjen keskellä. Sen lisäksi neuvolassa seurataan lapsen kasvua ja kehitystä ja annetaan kansallisen rokotusohjelman mukaiset rokotukset erilaisia tauteja vastaan. Neuvolassa voitte aina ottaa puheeksi mieltäne askarruttavia asioita, liittypä ne sitten lapseen, parisuhteeseen, omaan jaksamiseen tai läheisten tuen puuttumiseen. Me olemme täällä neuvolassa teitä varten. Ainutlaatuisia hetkiä pienokaisen kanssa.